Morso vaan teille kaikille, hyvät ystävät ja kaikenkarvaiset stalkerit. Tällä kertaa, pienestä flunssanpoikaisesta riippumatta, pelataan custom storya The Well Descent. Heti meni paskaksi. Miksi se aina alkaa siitä, että sä nouset ylös? Minkä takia? Oikeesti, tää kaveri on aivan jäätävässä kännissä aina. Sit aina missä vittus mä nyt oon? Seuraa vittu krapula-aamuna herää jostain hevan perseestä aina. William, fix the ladder. Jimmy's stuck in the well. Again, you won't find anything here except your own death. How nice. Leave. Okei. Lähdetään pois sitten, saatana. I know when I'm not wanted. Miten sä et mukaan tosta ylettäis? Miten sä et ylettäis tästä? Käsi! Aivan naurettavaa. 10 senttiä pitkät kädet. Käsi! Ei ole nyt yhtään hyötyä kädestä. Voi kaivo. Thin baux. Like a baux. Like a baux. Oi! Okei. Nyt laatikot vittuun siitä. Ja arkut. Ja tynnyrit. Au. Au. Mitäs täällä? Ui! Hui. I have to find a wooden plank so I can get over this hole. Aikamoinen reikä on. Eating too many cookies will make you fat. Oi. Tossa jotain. Lateksirunkkari kautta morso. Se oli jännä. Jännä. Oi! Aha. Miksi täällä on morsoja? Miksi täällä on morsoja? Hiljaa. Miksi täällä on morsoja? Turpa kiinni. Ihan rauhassa. En lue noita lappuja. Hei morso! Käsi! Käsi! Käsipäivää. Morso! Ota käsi! Se auttaa. Käsi! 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 Ole hyvä! Ota! Kättele minua! Chillatkaa te täällä, niin mä menen pois. Käsi. Nyt mä tajusin. Ne tykkää syö se! Hui! Miksi mä edes haluaisin tehdä noin? Ei. Ui. Miksi mä päästäisin morson vapaaksi? Oletteko koskaan herpanneet niin paljon?
Että olette dörpanneet. Hello, fish face! La la la. Kutittaa. Peffää vähän kutittaa. Raps raps. Tämmönen käsi olisi kyllä ihan siisti. Selän rapsuttamisen maailmanmestari. I've done so many bad things. When you came in, the air went out, and every shadow filled up with doubt. I don't know who you think you are, but before the night is through, I wanna do bad things with you. I'm the kind to sit up in his room, heart sick and eyes filled up with blue. They gnaw at the levers, and one broke. One broke. William! Fix the machinery. Aye! You know the candle. Must find the lever. Nee, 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 jee! Älä tuu tänne. Älä tuu. Siihen sit jäit. Ei, älä tuu tänne. Älä tuu tänne. Älä tuu tänne. Mene pois. Mene pois. Älä rikoo. Mun ovi. Homo. Kuole. Kuole. Exterminatus. Väistä. Herra jumala, väistä. Miten niin mä en pääse tonne? Miten tää läski ei mahdu tällaisesta aukosta? Jäätävä aukko! Siinä ei oo mitään edessä! Ei edes käsi! Suunnatonta vihaa! Hippejä ja kasvia kohtaan. No mikä vittu tää on? Mitä mä tolteen? Katso sitä mitä löysin. Vipun. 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 Ihan sama. Mitä? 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 Saatana. Erittäin paljon dislike. Mistä mä pääsen pois? Erittäin paljon haluan pois nyt. Tindebauks. Ei, älä pukaa. Älä pukaa. Mä tarviin sua, älä pukaa. Älä nyt. Missä sä oot kiinni? Ei vittu. Oh come on! No mä jo aatte. Mä jo aatteen vittu, vaan mulle voi käydä tollain. Lankku jää seinään kiinni. Use blank. Hop. Ei tässä oo mitään järkeä. Miten se balanssi pysyy tossa? No antaa olla, mä en jaksa. Se loppuu siihen. No, tää jäi nyt vähän tällaiseksi lyhyeksi. Tää oli chapter 1. Alright. Seuraavaan kertaan. Morso. Poliisitapaus.